meikällä on tosiaan et ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me pelaillaan tosiaan vähän Granite Kitillä ja pelaillaan Hypixelissä. Ja pelaillaan. Vähän startaan. Lopettakaa noitten heittelyä. Toi kitti on ihan turha, mistä saatte jotain fireworksia. Miksi te käytätte sitä, ihmiset? Miksi? Miksi semmonen edes on? Saa jonkun FPSn droppaa, mutta silloin saa olla yhtä huono kone kuin mulla. Ja sekä ei normaalisti droppaisi, mutta mä kuvaan. Joten joo, silloin saa olla tosi huono kone. Huonompi kuin mulla. Paitsi jos sattuu tapahtuu niin, että joku kuvaa sun matsissa, joka on hyvin epätodennäköistä. Ja mä just heitin itteeni Poisonilla. Joten vittu, congratulations to me! Ja sitten aletaan. Toivottavasti olette tykänneet näistä videoista vähän edes. Mä oon ite nauttinut näiden tekemisestä, mut supportti on ollut vähän lievää taas. Ja mä ajattelin, että mä haluan laittaa taas jotain likekoaleja, että näkisitte, että saatteko te niitä täytettyä. Mulla muuten loppuu noin pirun snowballit, jos mä jatkan tota. Tää vetää speedillä ja toinen jätkä juoksee pakosta. Holy shit! Wow! That was a well played fight. Or fights, I think. More, kinda. That was a little awkward. Haluuks sä fightata? Haluuks sä fightata? Sä haluut fightata. Mä en halua. Holy poop! Älä tapu mun. Kombot! Oh god! Nice! Vittu nyt pois siitä! Mene pois! Nytten... mä en tiedä missä on ihmisiä. Holy poop. Siinä oli oikeasti aika intensiivinen fightin derus. Missä on intensiivisiä ihmisiä? Mä en oikein nauti tästä, kun mä en löydä ketään. Where are you now? Where are you? You. How? Made a bridge. Okay. The onion ring. Don't be dub. Yeah. I'm not being dumb. I'm just being a freaking annoying kid. Wow. Holy poop. Aimi on kyllä 5/5. 5/5/5. GG. Kiitos kun katsoitte tän matsin. Nähdään seuraavan matsin parissa tosiaan. Ja tervetuloa toisen matsin pariin. Mä vaihdan mun näppäimistön väritystä vähän siistimpään. Tällä hetkellä se on semmonen kiva väriaalto, joka menee sen verran kovaa, että mä saan kohta epilepsian tästä. Eli epilepsy warning, vaikka te ette edes näe sitä. Mutta tosiaan. Toivottavasti tykkäätte tämän päivän videosta. Jos ootte tykännyt tähän mennessä, jättäkää tykkäys. Mä oon saanut ihan mahtavia komboja. Nyt oikeasti pari muutamaa peliä tän päkin ansiosta. Mä en meinaa kovin monella muulla niin kun, mä luokittelen sen silleen aina, että jos mä saan hyviä komboja, niin mä tykkään sit päkistä. Ja sit kun se alkaa mennä huonosti sille pelit, niin sit mä en enää tykkää sit. Eiks se niin pidä mennäkin? Nice.
se meni vähän akvardissa toi fight kyllä loppujen lopuksi, mut joo. Niin tulee tää kyllä. Sitä minäkin. Minulle ei kannata ryppyillä. Se on hyvä varmaan olla midissä, kun sulla ei ole mitään tavaraa, millä sä pitäis tätä midia hallussas. Onks täällä joku? En mä usko. Täältä tulee joku. Ei kun ne ei tukka, mut ne on täällä. Voit sä häiritsemään. Consequences. Mä tiedän, että toi yksi jatka on tullut ylhäällä. Niin mä teen tän nopeasti. Swiftnessi tuohon alle. Hyvä skellu! Hey, it's my kill! You mother freaking god of a holy chips! Mut mä vähän kuumottelen, että toi hyppää tuolta silleen. Niinku niska. Joo. Mä ammun sen kanan ripin kana. Nice. Nice. Se on hyvin. Good fight. GG. Mä sain tosi hyvin tappoja tässä. 7 tappoa. Kiitos kun katsoitte tän matchin. Tervetuloa tosiaan kolmannen matchin pariin. Nää matchit on ihan pirus hyvin tänään, kun mä oon kuvannut. Ja tälleen. Toivottavasti oikeesti tykkäätte näistä videoista vielä. Mulla menee niinkun ihan hyvin omasta mielestä YouTubella tai YouTubessa. Ja tälleen, mut niinku supportti on ollut viime aikoina vähän heikkoa. Joten tällä videolla mä pidän 20 likeä, toivottavasti me saatais. Ja niinkun oikeesti nostetaan tää kanava takaisin uuteen nousuun ja tälleen. Mulla ei oikeastaan oo mitään erikoista muuta. Bye. Oi sä et pudonnutkaan! Löydy. Ja tää matsi on sit heti niinku ton äskeisen matsin perään kuvattu. Et joo, näin hyvin mulla menee nää matsit. Joo, my grips. No help needed here. Joo, toivottavasti jotkut edes ymmärtää mun enkkoa, tai ylipäätään enkkoa. Mä en meinaan osaa puhua suomea näköjään. Mut joo, toivottavasti jotkut edes ymmärtää enkkoa, tai yhtään mitä puhun välillä, kun mä rupean randomisti vaan puhua enkkuu. Ja tälleen. Mut toivottavasti ihmiset ymmärtää. Niin, mut ei oo mun vika, jos ette käy koulu lasposet. Tai että vielä liian pieniä. Sitten, että saisi olla edes YouTubessa. Itseasiassa, eikö se ollut, että YouTube-kanavan ikäraja oli 13? Eli silloinkin teidän pitäisi olla 7. En mä käy kyllä ollut. Mä olin jossain vitosalla kaikki, mä aloitin YouTube. En tiedä. En osaa laskea. Mut mä aloitin tää 2014 kanava. Mä oon sitkin kyllä mun vuosi näköjään vierähtänyt. Putos. Please, sanoit se putos. Please, sanoit se putos. Nice. Sit. Kombo. GG, tää oli ihan mahtava peli. Joo. Yes. Kiitos kun katsoitte tän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Voisin tehdä handcamin joskus. Mut joku video tulee olemaan semmonen kiva video. Semmonen tosi erikoinen ehkä. Me ollaan, tai mä vielä mietin sitä ja kysyn henkilöiltä. En kerro vielä keskeitä. Mut joo, se tulee olla sille vähän enemmän editoitu. Se ei oo pelkästään Minecraftia. Se on ihan IRL:kin. Se ei periaatteessa vlogi tai mitään. Mut joo, ei siinä. Seuraava video asti se olisi tosiaan.